vasemmasta reunasta! Mä korjaan vasemmasta! Vasemmalle ammutaan! Välittömästi! Tiemi! Ja nyt niin kaikki, jotka tässä nyt on niin kuin hengissä. Se evakuoidaan siis tonne metsän rantaan ja siitä suoraan tonne uralle. No. Was in 2010, so it was several. Mercer! Vipaat! Saatana! Kakkosen niin tilanne paljon haavoittuneet. Mulla on ihan liian siinä. Sinne tai joku radio. Hey, the hunt, are you good? Se voi olla 6 tuntiinkin. 2-0, eli täällä aukeella. Kuivat haavoittuneet, meillä on yksi.